No niin, morjesta taas ja tervetuloa kattelemaan sitten kutososaa alkua. Käkisalmiset todellakin edelleenkin homman nimenä. Napataan tuolta edellinen save. Ja sit ei muuta kuin homma jatkuu. Edellisessä osassa vähän webseläiset hävis kartalta. Tuolta napsahtaa paria provinssia. Nyt katsellaan mihin tää etenee tästä. Tällä hetkellä olisi budjettisäästövaiheessa. Tanska pitää raivalina ja Bulgaria ei. Missäs Bulgaria ylipäätään on? Ei siis Volga Bulgaria, vaan Bulgaria. Eli se on täällä niin kai sitten muutama provinssi. Mitäs mulla menee raival-suhteet nyt sitten? Sekä taas toi Pomerania ja miksi se nyt Livonia tää mitä mä suunnittelin kohteeksi, koska Pomeranian tuki niin se ei oo semmonen mitä mä toivon. Tai no tässä tilanteessa se ei kyllä kiinnosta mua. Eli mä voin ihan huoletta ruveta. Ei Livonia vaan Latgaali. Taas ettei Latgaalialla oo sen suurempia yllätyksiä tarjolla. No niillä on manpoweria ihan hyvin jemmessä. Katellaan saisiko tuohon liittolaisia siihen hommaan ennen kuin kokonaan lopetetaan. Eli tosta ja Relation Improvementti poikkeen. Latkaalia on varmaan ainakin yksi claimi tehtynä. Eli sieltä vaikka Pomerania tuleekin, niin sillä ei oo sen suurempaa merkitystä. Tehdään tuolta nyt, kun on mahdollista tehdä claimit kuntoon, niin semmoset tuonne joka länttiin suoraan. Sen jälkeen mulla voisi olla sitten manpoweria ja muutenkin mahiksia lähteä sinne asti mättämään. Pomerania. Näitä tuskin saa innostua kavereiksi asti. Voihan sitä toki nyt sekaata tuosta, mut on hyvin skeptinen sen suhteen. Tekis mieli tehdä useampaakin claimia Latkaalia, mut valitettavasti ei voi vääntää kuin yhtä kerrallaan. Nyt mennään tollasen. Onks täällä mitään hyviä provinsseja niin sanotusti? Toi on ainoa, jossa on 06. Se on kyllä vähän riskialtis paikka, mutta tehdään nyt silti näin. Sieltä kun koreet valmistu tuo kuntoon. Ja nyt odotellaan sitten manpoweria, että päästään tonne ottamaan uusia maita hallintaan. We no longer care for people who... Oho! Voi kettu. Ei oo yhtään hyvää homma nyt. Tekee Estoniassa, kun ei oo accepted culture, niin... Mitäs kulttuurivaihot noin muuten? Ei onnistu. Saamelaiset on ihan fine. Niin -15, -15, -15, -15. Katsellaan toi provinssi ja arvon mukaan, eli tuonne tehdään kulttuurimuutos. Tuonne ei onnistu. Ruotsi on hyväksytty kulttuuri. Latvia ei, eli siellä on tosi paljon enempi haittoja. Otetaan sekin nyt sitten käsittelyyn. Tarjoaks tää tuolta? Eli toinen vielä potentti. Löytyyhän tähän joku fiksu tapa käyttää diplomatic poweritkin. Naps. Naps. Ja nyt sitten outellaankin ihan pidemmän aikaa rauhassa ennen kuin kuvitellaan tekemämme mitään jekkuja.
Nää ei varmastikaan nyt oo keksinyt vähän aikaa uusia sotia. Pomeranialla taas on tekemistä. Latka oli aina kivaa kohde niin sanotusti. Ja Judy tekis mieli saada vasalliksi, mutta ei tässä vaiheessa kyllä millään. Eli 2 suht tasa-arvoista liittolaista. Näitten kanssa olisi kiva toki olla paremmissakin väleissä. Onks mä heittänyt accessit sinne? Oon. Joo, sille ei voi mitään, että tuolla ei olla nyt parempaa pataa. Too many military leaders. Toi amiraali on aika hyödytön kaveri, niin otetaan. Katsotaan antaako se mun katsella noita jossain vaiheessa poikki. Eli jahka ollaan Viipurissa maissa, niin silloin pitäisi onnistua. Juurikin noin. No leader ja nyt sitten saa Karhusen arvo heitettyä mäkeen. Equal or large, mitä mä hyödyn? Kiva, mutta ei pakollinen. Koska mulla ei antaapas limiitti suoraan myöten. Eli sieltä tehtävä ja mitäs ukot sanoo? Sitä, että mä teen hevosmiehiä. Western Lancers ja Naps. Ja kohta pitäisi napsahtaa sitä helppoja pisteitä. Ja nyt aukesi uusi tehtävä. Manpoweri, kyllä. Trundelaak. Okei, eli se on Agderin maita. Kerrankin voisi olla malttavainen ja venailla ton manpowerin sinne reiluun 14 tonnia, että pääsee katsomaan hommaa paremmalle mallille. Prestigea. Peasant Regiments. Tämänhetkisellä Prestigellä niin mulla on mahdollista tehdä noin. Ottaa tästä porukasta kiinni ja heittää ne Ahvenanmaan. Tää uudistus tekee pelistä tosissaan välillä vähän mielenkiintoisen, kun provinssit menee heti maihin ja joutuu sitten ihmettelemään, että mitäs pystyy oikein tekemään. Tän kuun vaihteen kun nuo ukot selviää, niin sit saa pistettyä Peasant Regimentit kyllä hyvin vahvasti nippuun. Eli noin. Katsotaan nyt vielä, että antaako se vetää yhden. Ei. Ei pysty. Ei oo hyvä homma. Mä tarttisin oikeesti jonkun liittolaisen. Volga-Bulgaria on ihan liian iso, mutta se on se matalamman kiinnostuksen pääty. Noin. Nyt voi ottaa sitten ton porukankin ylös. Kuulin juttu, että ne ei pitkään pyristele siinä. Tonne oli claimit. Latkaalia. Onko sinne mukaan pysty tekemään? Eiku jää diplomaatti kotiin. Rival.
Tanska. Meriä ois periaatteessa on kiva, mutta sitten tulee kyllä Volga-Bulgaria vauhilla vastaan. Pomeranian kanssa ei kiinnosta vihotella. Agder on oikein potentiaalinen, se nimetään viholliseksi. Jep, eli sinne. Niin. Sitten saa ruveta polttelee siltojakin, eli tosta ja sit sen jälkeen embargo. Naps, vähän power projectionia. Tää Ahvenanmaan tappelu meni suhteellisen ilmoitteeksi. Ei tarvitse sitäkään harmitella sitten suuri. Pojat takaa sitten Uudellemaalle vai? Seuraavassa kuunvaihteessa sitten upkeepikin alas. Oikeastaan se voi tehdä jo nyt, koska se ei haittaa, vaikka eivät ole täysiä yksiköitä. Kun siinä vaiheessa kun nostetaan moraalia, niin kärkee kyllä vahvistuksetkin sinne. Eli se on Tanskalla. Jos sais ton manpower recovery hoidettua loppuun sitten muuta kuin Agder itselleen ja sitten on suhteellisen turvallinen tilanne, jos ajattelee, että Skandinavia Suomeen Uralille asti. Volga-Bulgaria on se seuraava piikki lihassa varmaan, mutta muuten mahtaa rauhoittua. Kun ajattelee, että Tanskankin, niin jos Ruotsin puolen alueet saa, niin antaa sen vallat tuossa välissä, niin Ranska saa mähistä sitten niitten kanssa. Volga-Bulgarian stoppaaminen niin ei kiinnostaisi yhtään, mutta se on ihan mahdollista, että se on silti ajankohtainen hoidettava, koska katsotaan, että Tax on osapuilleen 0 autonomiaa nostaa, niin se ei hirveästi tipu. Mut siis tosissaan Volga-Bulgaria nyt näyttää sille potentiaaliselle ongelmalle, kun kattelee, niin no on sitten tulevan pelin ongelmia. Tuskin ihan heti tarvitsee kuvitella sinne pääsemässä. Ihan britit, kun pitää taas jokaisen kanssa sotia erikseen. Rivals, Pomerania, Lindsay. Oborittas on pieni. Pomeranian kanssa. Hetkinen, meillä on yhteinen enemy. Hyvä homma. Ja aggressive expansion helpottaa, eli toisaalta jossain vaiheessa olla liittoutettavissa. Antaa Volga-Bulgaria hoitaa torpeita, tekee claimeja ja meriaa vastaan. Sekin on ihan potentiaalinen. Tanskan perkele. Rival of our rival ei paljon edes auta. Trundelag ei oo oikein ajankohtainen. Army maintenance tappiin. Mites paljon Tanska on isompi? Hetkinen, eli D. Niin kuin Tanska. 14 000, mutta silloin varmasti ei ole liittolaisia. Eihän tää sit oo edes mitenkään niinku hirveän huono tilanne. Mites Tanskan laivasto? Eli sen kanssa ei ruveta merillä kyllä sitten otteleen. Te tuutte vaikka Uudellemaalle sataamaan turvaa. Te höpönassut lähette kokkaan Länsi-Pohjan kautta.
ukonjuhlat ihan kohta tulille, mutta ei vielä. Vanha preussi. Eli sinne on yhdistäviä tekijöitä jonkun verran. Otetaan sinne nyt sitten Improve Relation vaan kylmän viileästi. Tuo haittakaan mitään, jos ollaan vähän paremmissa väleissä. Voihan taanska. Katsotaan mitä käy. Linssin kanssa, koska Eskoot tuli erittäin positiivista. Siis ettei tuon huonommin. Harsh treatment. Mitäs stability sanois? Sitä, että se on ihan otettavissa oleva ratkaisu. Miten noilla johtoja? Hyi, 041. 121. Tässä nää Jurin herrasmiehet kerkeiskö ne länsipohjalle mukaan? Koska jos noin nyt tulisi tähän Attachiin mukaan, niin kaikki olisi tosi paljon kivempi. Varsinais-Suomi ei kyllä oikein haiskaha sille reitille, mutta ei voi tietää. Eli sieltä pitäisi ottaa embargo poikki. Tulkaapas nyt. Ei, no. Halvattu idiootit. Voitteko, että sitten sinnekin lähtee derppailemaan, jos välttämättä haluatte. Tees mulla raivolit. Ja kesken sodan ei vissiin julisteta uusia. Haiskahtas ihan siitä. Mitä hiivattia te sankarit teette siellä? Ei meinaa hirveästi hyödytä tommonen ees taas derppailu. No huhhuh. Ihan käsittämättömän hyvä alku siellä. Mites mulla jos oisin ollut fiksu ja tehnyt näitä vaikka jo heti? Onks Tanska mua militaaritekissä sitten eellä? Tai ei 28. No pitäis olla 28 kanssa, jos se on ihan hirveän väärin muista. Jep. Voi veli, mitä nuo sankarit oikein tekee tuolla? Tulipahan tyhmäiltyä sitten ihan määrissä. Vai Judin pöljät. Mites tossa siellä mitään iloskoonassa? Ei sillä kyllä tää mun täydennyssuunnitelmakin on aika kuolleena syntynyt. Jepsistä jep. Jos kookkaatte vaikka Pohjanmaalle sitten suoraan. Nimittäin nyt jos nää sais hyvät matsit tuosta, niin tässä olisi jotain järkeä, mutta ei kyllä oikein haiskaha sillä. Huhhuh.
halvatun Tanska. Tossakin olisi moraali alhaalla, mutta ei noin varmasti älyä siihen lähteä. Sieltä Attache pois. Tänne Poppoon nippu ja Attache sinne, niin siinä olisi jotain potentiaa. Oho! Ne tekee sittenkin fiksua liikkua. Toivottavasti kerkeävät. Kometta sanoo, että herp derp ja tehdään teidän elämästä vähän vaikeampaa. Nyt jos jurit töhöilette ton vielä, niin on kyllä erittäin pettynyt. Hoitakaa. Ei, halvattu. Kerkeekö näille antaa vielä johtajan? Kyllä. Mites meni nyt noin niinku ihan omasta mielestä? Ja sitten noin menossa. Millekäs mulle muuten näyttäis perillistilanteita? Fiksu perillinen ei innosta ruveta kyllä sitä tapauttaa myöskään tässä. Advisor, moraalia maksetaan. Ukojuhlat maksetaan. Anno Jurin pojat nyt älyästä. Tää Tärstövisioneet on ihan syystä siinä. Tässä olisi nimittäin vielä hoidettavissa tää homma. Ei ilmoitteeksi, mutta hoidettavissa. Tulkaa siihen Pohjanmaalle nyt mukaan ja hoidetaan tää homma vielä kuntoon. Noin. Erittäin hyvä homma. Ahvenanmaa sielläkin on ihan 0 markkaa. Älkää nyt sinne hassatko itteenne. Ja kyllä, idiootit. Voihan Jurin sankarit taas. Siis aivan 0 markan liittolainen. Sitten höilee aina vaan niinku määrissä. No ja nyt ne pääsee ilmoitteeksi yli. Ja taas sieltä sitten vaan läänin paluuhun. Ja kerää tässä muutakaan oikein hyvin. Jos tosta tuon Länsi-Pohjan venais nyt ihan ensi alkuun. Ruvetaan pelaamaan tätä laivastotanssia nyt sitten tässä. Noin. Mitenköhän toi Tanskan laivastotilanne nyt sanoo? Viisitoista galleita. Ei kai siinä, mulla on sitten pakko ottaa vaan lainaa ja kattoo saisinko mä
parilla extra kalleilla hoidettua homman kuntoon. Eli tuolta ja longshippiä. 1, 2, 3, 4, 5 kylmän viileesti. Merchanttiakin periaatteessa olisi hyvä hommata, mutta tällä hetkellä ei oikein pysty. Jep, nyt pitää vaan sitten toista laivasta tanssilla saa piettyä maavoimat pois pelistä, koska se tekee tästä erittäin voitettavaa hommaa. Vois oikeastaan splitata vai? Sit pitää toivoa, että sinne kärkee lisää laivoja ennen kuin tää homma menee puihin. Jospa nuo Jurin sankarit ei enempää töhöilistää. Taas nyt. Jep, ei oo Tanskalla muita sotia. Nyt mä vaan käytännössä oottelen, että toi laivasto tekee tuolla temput ja sitten on hävinnyt koko homma. Silläpä ei voi mitään. 15 galleita vastaan tää mun piersu, eli 11, niin ei mihinkään, jos ei nyt tosissaan käy erittäin hyvää tuuria siinä, että sais vielä parit galleet tonne, mutta en oikein jaksa uskoa. Melkoisen forttihelvetihän ne on tähän saanut askarrettua. Skoonestakaan ei taida suoraan päästä eteenpäin. Mikä näillä oli Conquestin kohteena? Österjöötlä. No, Digging Wars Corridors menee haluttuun suuntaan. Pakko kyllä naureskella, jos tää pyörähtää vielä toivottuun suuntaan. Ei me enää ollut ihan ensimmäisenä mielessä, että sais näin asettumaan, mutta no. Eikä ne laivat nyt tuu, kun löytyy tää turha optimistisuus vielä.
käytännössähän mä on tässä maaliosastona vaan ihmettelemässä, että missä vaiheessa ne päättää pamauttaa rajaa yli. Onneksi niillä ei ole liittolaisia nyt tässä sodassa ja sotaintoilu alkaa vähän rauhoittua. Otais jos nää sais läpäillä tonne Svealantiin, anteeksi Sjölantiin. Kaikki ois taas 4 kertaa hauskempaa. Mikäköhän tässä muuten Ahvenanmaalla on suplulimiitti? No ei nyt sentään niin kivasti, että... Eikö onpas? Kyllä se ottaa attritionia vielä siinä tasaisesti. Tässähän on hyviäkin uutisia sitten. No miraali. Menkääs tohon ruutuun koko könttä nyt sitten. Ja tuolta vois oikeastaan vähän sotaväsymystäkin helpottaa Svealannin porukkaa taas muistuttaa siitä, että ei ruveta hyppimään silmille. Yhden lainan vois maksaa. Prestige ja stability. Stabiliteet. Sitten pois oikeastaan tästä kun muistaa nyt katella, niin jää 20 vuoden välein. Eli tohonhan menee vielä hyvää aikaa. No. Stabilityä saa kuitenkin tässä nostettua sitten määrissä. Noin. No, menipähän mielenkiintoiseksi tämäkin taistelu sitten. Tai taistelun puute ehkä enemmän kuin varsinainen taistelu. Sehän tästä tosissaan puhuttu pari ilmasta provinssia tuommoisesta sodasta, missä fiilis oli, että nyt ruvetaan häviämään ja määrissä. Vanha preussi. Jokohan me oltais kohta kavereita. Ei. Hieno homma. Se ei... Mitäs sieltä oli palkintunut? Prestige ja diploma. Mä kyllä sitä lahjallakaan oikein rupeen hoitamaan. Mikäköhän bugi tässä oikein, että Tanska ei käytä laivastoa ja vetää sen mua sileäksi, koska sillä olisi siihen ollut vielä tosi pitkään mahiksi. Nyt vasta ihan äsken sain tehtyä kippoja sen verran, että mulla on realistiset chanssit, vaikka se menisikin meritaisteluksi.
Eli Tanska 15 galleita, 1 laitti vastaa esimerkiksi meikäläinen. Eiks tää näytä? Näyttää. 4 ja 16 vastaan 1 ja 15. Ei toi turhan selkeä kyllä vieläkään ois taistelun. Tuo Ahvenanmaan kamppailu nimittäin tosi kivaa saada hoidetuksi suht nopeasti ja suht kivuttomasti. Koska en mä realistisesti Tanskan puolelle pääse pitkälle etenemään kuitenkaan tästä. Mites Latgalialla käytännössä? Koska tossa niin kun melkein olisi tosi paljon potentiaalia seuraavaa vuoroa ajatellen. Vuoroa kun hyökkäys kohetta. Meneepä melko sekaavaksi höpinäksi jotain. Meri ja influence. Ei vasaaliksi, emme olla enää edes liitossa. Kleimattavia provinsseja, joo. Hitchin bimbulat suorastaan. Ranskan pojan Bavaria, mikäs tää oikein? Hiivati iso kuningaskunta. Mitäs näillä raivalit? Puolaa, Pomerania. No muodostunut nyt tosi selkeästi valtiot, ettei enää pikkumaita ollenkaan käytännössä. Taidetaan ottaa viimeisiä maaotteluita tässä hommassa. Noin. Saiskohan tästä nyt tehtyä sitä, että jättäis vaikka pari hessua tonne ja tällä otetaan sitten Blekinge haltuun. Noin. Jos sieltä vaikka ottais tuon turhan diplomaatin pois ja rupeis pikkusen kattelemaan, että me Tanskan kanssa löydetään sittenkin kivemmät maarajat. Eli sieltä ja 1, 2, 3, 4. Skåne, ei se. Tollahan tää asettus tosi paljon kivemmän. Saaks mä enää rahoja miten määrissä? Toi peistäksien mukaan provinssejen kattuminen, eli Skåne ois tosi jees. Koska toi, että mä melkein... Paljonko täältä sais rahaa ulos? Ei juuri mitään. Paljonko Hollandi nostaa rahallista arvoa tässä? 52. Kyllä mä melkein lähden sitten tämmöstä diiliä tekee Tanskan pojan kanssa. Vai löytyisikö täältä itse asiassa Annual Treaties? Koska toi on myöskin ihan huolettava yhden provinssin arvoinen juttu. Joo, mä taidan lähteä tommoselle. Fine. Onks nyt Jämtlandi ihan yksin siellä? Voi pieni. Se vaihtaa omistajaa. Ressukka.
rahaa, niin maksellaan lainoja suoraan takaisin. Noin. Ja nyt kun muistaa vielä, niin täällä kun mulla on laivoja määrissä, ja isommissa määrissä kuin pitäisi olla. Mikäs on Dromon? Komeita nimiä. Longship vastaan Dromon, käytännössä vissiin vastaavia. Niin jos nää nyt upottais suoraan. Paljonko mulla olisi se limiitti tässä vaiheessa? 18 oli vielä, pitäisi 5 heittää mäkeen. YKK 5. Fiksumpi jos klikannut tosta, mutta meni se noin. Noin poikkeen. Novgorodin kauppa. Novgorodin kauppa. Valitettavasti ei ole enää koosuspeliä. Kylläpä suorastaan harmittaa. Et kun Jämtlandilla ei ole liittolaisia, niin se sota pitäisi hoitaa ASAP. Ylimääräinen military-liideri maksaa ketun paljon, ei mitään hyötyä, eli nää vois käydä Uudenmaan rannalla, niin luovutaan siitä. Joukkojen jakauma hevosia. Tehdään tuolla mieluiten. Ja advisoreita ei kyllä harkitakaan edes tässä vaiheessa. Kivasti no Tanskan pojatkin nyt sitten helpotti tilannetta. Joo, no Merialla ei mene muutenkaan lujaa. Jos Jämtlandin saa ja Agderin sitten, niin mulla taas rupeaa olemaan ihan oikeakin valtio käsissä. Tuulta. No leader. Nyt suojaatte uudestaan kauppaa ja sit heitetään se leaderis kuikkaan täältä. Noin. Se länsipohjalle ollut tulossa se ukko, jos se hirveen väärin muista. Poppoo siihen ja koko ja sit Jämtlandille vaan suoraan hommiin. Ja voi myöntää nyt, että ois taas ollut fiksumpaa jättää diplomaatti vielä hommiin. Se ois kerennyt kuun vaihteessa se yhden napauksen korjailla suhteet. Mut se on myöhäistä nyt. Tehkää se hepokatti mulle siihen maantielle poikittaa. Kyllä. Kuun vaihe. Naps. Ja sit katsellaan vähän diplomaattisia suhteita. Todetaan, että oikeastaan tää tosi paljon enemmän näyttääkin muun mailta. Tanskan kanssakin 10-vuotinen aselepo, mikä ei oo millään muotoa huono tilanne. Mitäs muuten toi korettaminen on käynnissä, kulttuuria ei varmaan samaan aikaan pysty. No öösellistä eestin kulttuurin jämät pois. Hyvä, eli noi kerkee Jämtlandin ajoissa paikalle ja porukka sileeksi ja sitten ei muuta kuin hyökkäämään. Se on Dallaskuugenin lähdössä. Tietenkin porukka sileeksi, kun niillä on moraali alhaalla, niin ei maksa mulle käytännössä mitään toi taistelu.
nyt hoidetaan sitten armeija. Rykmentit nippuun. Jätetään sinne sieken verran ja heitetään tonne sieken verran. Ja venaillaan hetkinen, kohta pitäisi olla reilusti lääniä. Ja noin. Okei. Eikä tuo edes takkiin pahemmin. Sitähän suorastaan loistavalla mallilla nyt. Mitäs vanhan Preussin kanssa välit? No, tehdään sitten kleimejä tuonne kuitenkin. Nyt kun niitä pystyy määrissä askartelemaan. Juri rupeaa ottaa Merialta provinssia. Se on oikeastaan ihan hyvä, kun jos pitää valita kelle ne tippuu, niin Jurihan tässä on ainut potentiaalinen, mutta Volga Bulgaria on kyllä nyt todellakin helpommin sanottu kuin tehty. Nää on varmaan kyllä huonoissa väleissä, mutta ollaan niin halvatun kaukana. Ja se on Perminkin imassu itteensä. Jos sais vapaan diplomaatin jostain tempastua, niin kaikkihan olisi taas tosi paljon kivemmin. Noin. Ja väkivaltaa. Turhaan tossa rupee nyt nössöilemään. Sitten Agderin nyt saa ja Tanska on tommonen pikkupruju, niin kaikki on mulla tosi kivasti. Smoland. Nerke. Hyvä. Toi Tanskan sota tulee kyllä sittenkin positiivisena eikä negatiivisena yllätyksenä. Saamelaisten kulttuuri ei kelpaa. Ei sitä kyllä enää ole olemassakaan, niin se ei hirveästi haittaa. Ja accepted culture, niin turhaan sitä rupeaa hävittämään. Hyödyt on hyvin pienet. Tuo Volga Bulgaria. Ketäs kaikkea sillä nyt on raivaleena? Meriä, mut sitä ei oo enää oikein tosta. Ja mikä tää Uigurs? Noi on niin kaukana kanssa, että sillä ei kyllä pääse heilastelemaan. Mä tarvitsisin käytännössään pari potentiaalisen kokoista liittolaista. Olisiko tämän kuun vaihtaessa Jämtlandi kypsäksi? Kyllä. So for peace. Läntit sieltä. Rahat. Niitähän oli määrissä. Claimit. Oikein. Se on oikeastaan siinä. Tämähän oli oikein hyvä sota noin niinku. Varsinkin huomioida rahatila. Meriä olisi otettavissa, mutta ei mitenkään hirveän helposti. Pari provinssia sieltä. Bavaria. Logisesti epämukava. Pomerania olisi ihan potentiaalinen. Latkaalia taitaa olla liian pieni. Tässä pitkän Merialla on aselepoa vielä menossa.
Merissä. Koska se, että jos sieltä ottais Merian viholliseksi ja kävis hakee lääniä, niin se olisi ihan vaihtoehto. Reeksi. Noin. Mitäs Agderilla sanoo esimerkiksi asevoimien koko? 11 manpoweria ihan ketuusti. Meria on varmaan about konkurssikypsä. No melkein, eli antaa Judin nyt vielä hetken väsyttää ja siirretään vaikka pojat jo tonne Beloceron suunnalle hoitamaan homma. Joo, lähetään. Pitäisikö esimerkiksi ruveta ja War Taxis. Nops. Ja sitten lainahommia. Hyvä. Mitäs mulla olisi vaikka olisi niinkin radikaali, että esimerkiksi tekis vielä ei koretushommia, mutta rakennuksia, koska nyt pitäisi olla paria ne pikkusen arvokkaampaakin provinssia niin sanotusti käytössä. Jep, eli tonne. Unrestia, manpoweria, taxi. Kai sitä sitten Unrestilla vaan mennään ikävästi. Katoppas. Nyt sieltäkin olisi kiinnostuneita liittolaisia. Mulla on tällä hetkellä kuin yksi. Onks tää miten huonoissa väleissä? Tanskaa, Agderia. Ja oikeastaan joka muuhun suuntaan liittolaisuuksilta Prehussa. Joo, kyllähän me ollaan kuule kavereita sitten joukossa. Noin. Hyvä. Military accessia vaikka sit seuraavaksi. Jep. Ja sinne saa lisää claimejä. Hyvä homma. Ja joo, toki. Tää vois vetää sitä suoraan tonne matsiin. Näillä saadaan claimejä Tanskalle. Tonne vaikka vähän klikkaillaan parempia välejä. Tosta säkällä tippus yksi provinssi mulle, kun käy vaan kleimaamassa se ja antaa sitten muuten hoitaa tuon Judin sen sotahommas. Eiköhän se oo siinä sitten. No toisaalta nyt ollaan Judin kanssa hyvää pataa ja se on ihan oikein kokoinen maa tossa, niin Bulgarian kanssa helpottaa huomattavasti. Raivalin kokoinen rako. En mä Judia kyllä halua kyykyttää. Pomerania, jos se olisi likempänä rajaa, mutta kyllä nyt niinku Agder taitaa olla se ensimmäinen kohe, mihin lähdetään vähän leikkimään.
Östergötland. Otas jos hypoteettinen tilanne, niin yhden liittolaisen saisi. Tanska ja Gotlanti. Tästä Tanskalla sanoo nyt. No eihän ne tietenkään maavoimilla ottanut takkiin. Ei, mutta limiitti kärsi jotain hyvää sentään. Kyllä tässä melkein Latkaalia pakko myöntää sitten, että on fiksuimman oloinen etenemissuunta. Jos täällä on edelleenkin se tilanne, että Pomerania ainut liittolainen. Ja Latkaalia plus Pomerania, niin base manpoweria, base taxia. Kyllä toi manpoweri taitaa olla se, mitä mä silti eniten tarviin. Hetken Pomerania oli rupeamassa tutkimaan. Pomerania 10 000 miestä. Latkaalia 9 000 miestä. Manpoweria kummallakin on määrissä. Onks näillä mitään nollan markan liittoja? Ei. Ja nää ei oo sodassa. Onks Pomerania sodassa? Ei. Pomerania olisi liittouduttavissa kanssa. Jos niitten kanssa liittoutuisi ja lähtisi Tanskaa mättää sitten ihan määrissä. Tässä on itse asiassa tosi paljon enemmän onnistumis- kuin epäonnistumismahdollisuuksia, mutta mä taidan silti ottaa seivin nyt ja katsella sitten seuraavassa osassa taas, että miten mahdollisuudet realisoituu. Eli morjesta ja palailemiin siihen.